Morjesta pöytää kaikille, ja se olisi luvassa nyt jälleen kerran rakettien esittelyvideota. Tässä videossa mä esittelen raketit vuodenvaihteelle 2023-2024, ja hyviä uuden vuoden odotuksia jo tässä vaiheessa videota, ja eiköhän mennä pikemmittä puheitta suoraan asiaan, ja aloitetaan vaikka noista tiskiltä ostetuista tuotteista. Ja tosiaan, raketit on ostettu tänä vuonna kaikki byrokratialta, ja tilattu myös byrokratialta tuossa joulukuun alussa. Ja joo, otetaan tästä nyt nämä ekat tuotteet, mitä tiskiltä tuli ostettua. Eli 3 padan setti, jossa on SR Byron Dinosaur, Midnight Thunder ja Mini Panda. Se oli setti, mikä vaikutti ihan järkevältä. 20 € 3 pienestä padasta. Siinä 2 euron alennus, niin kuin jos olisi ostanut kaikki noin yhtenään. Ne ei nyt tarvi sen isompia esittelyitä, koska kaikki tietää varmaan mitä nuo on. Sitten seuraavana tiskiltä tuli SR Byron Poison. Se vaikutti kans videolla ihan hyvältä tuotteelta ja hienoja efektejä. Ja viimeisenä mitä tuli tiskiltä ostettua, niin pitäähän sitten nyt olla jotain ilmapommia. Ja nyt tuli tähän sesonkiin uutena näitä V6. Ne lähti mukaan tiskiltä, niin saa vähän täydennystä tuohon iltaan, ettei tarvitse pelkkiä patoja ammuskella. Tässä oli nyt nämä tiskiltä ostetut tuotteet ja siirrytään seuraavaksi noihin tilausten puoleen. Tässä olisi nyt nämä tilatut tuotteet, jotka mä näytän tuossa sekunnin päästä, mutta tämmöiset laatikot tuli sieltä mukaan. Ja tutustutaan nyt niihin vähän paremmin. No niin, ensimmäisenä tuli täältä P1-luokan käyttöohjeita. Siinä jos joku haluaa nähdä. Ja nyt mennään näiden tuotteiden parein. Ensimmäisenä otetaan täältä tämä, oliko tää se 0,6 tuumanen salutepata Zenalta, pikkupata. Hauskaa räiskettä siitä. Ja sitten seuraavana tulee Bigfoot, SR Byron Bigfoot. No kun tilas, niin oli hyvässä alennuksessa ja kun oli noi tavarat vähän lopussa siinä joulukuun alussa, niin ei oikein saanut mitään enää hirveästi. Eli Bigfoot SR Byrolta. Sitten tulee SR Byrolta pikkupatoja eli Wanted ja Hooligans. Oli viime vuonna. Oli ihan hauskaa tuollaisia pikkusia patoja. Sitten tulee tohon samaa kokoluokkaa kuin Bigfoot. Eli se Last Soldier. Aika samanlaisia on noin Last Soldier ja Bigfoot. Ei ollut tosiaan valikoimassa enää paljon siihen joulukuun alussa, niin oli pakko ottaa näitä. Mutta ei nääkään huonoja siinä ole siis. Sitten on seuraava, kans samaa kokoluokkaa näiden kahden kanssa, eli Chernobyl. Siinä on Chernobyl. Sitten täällä olisi luvassa vähän näitä P1. Mitäs kaikkea täällä nyt oli? Eli 5 kappaletta Double-piraatteja. Olikos nää sen 3-4 € kappale? Ja ei ole ennen tämmösiä P1 ollut, niin oli ihan hauska kokeilla, kun ei näitä vissiin enää montaa vuotta saa. Pitihän sitä nyt ottaa testiin näitä silleen, että riittää ja pitää hauskaa näiden kanssa sitten, jos tulee tylsää. Ja sitten oli toisena P1 oli näitä Dumbumin F2. Raapasupinnalla, mutta kai ne sytkärilläkin syttyy. Siinä on pienemmän laatikon sisältö, paitsi sitten täällä on tietenkin byrokratian aivan mainion näköinen tarra. Sitä ei saa unohtaa. Täällä on joku tämmönen kuponkijuttu. Ja sitten on tietenkin käyttöohjeet ilotulitteille. Siinä oli pienempi laatikko. Siirretään noita tuotteita tosta vähän sivuun ja katsotaan ton isomman laatikon
Tai se kooltaan nyt kauheasti isompi on, mutta toisen laatikon sisältö. No niin, nyt on ensimmäisen laatikon tavarat siirretty sivuun. Ja käydään tutkimaan tätä toista laatikkoa. Ja ensimmäisenä tuotteena täältä löytyy Big Boom. Näitä oli kans saatavilla silloin nettikaupasta, niin pitihän sitten tilata nyt näitä ilmapommeja, kun ei näitäkään ennen ollut. Onhan näissä ihan kova laaki. Ja näyttäviähän ne on. Sitten, onko tää nyt samaa koko luokkaa kuin noi Last Soldierit ja Bigfootit, eli Pirate Hunter. Eikö on tässä kyllä isompaa putkea? On joo. Toi oli vissiin 30 pata, sitten noin pienemmät oli 18 €, kun oli alennuksessa. Sitten seuraavana tuotteena täällä on hienoin etikettipalkinnon saanut, ei kookki. Eli Armed Squirrel. Tää on nyt sit samaa koko luokkaa kuin toi Pirate Hunter. Mitäs nää nyt on, jotain 200-300 gramman patoja, ei kun 400, kun niissä on. En nyt sen tarkemmin muista, mutta hienoja näyttäviä ihan suht isoputkisia patojahan ne on. Ja sitten seuraava tuote täällä on vähän isompi putkista. 19. COVID-19 karanteeni. 25 laukauksinen isoputkisempi pata. Ja onko sitten jo viimeisenä tuotteena täältä puolen kilon pata, 48 laakia, eli Johopyron Tropikki. Tääkin oli ihan hyvässä, ei kun oliko alennuksessa, en muista, mutta hinta oli jotain 30 vai 40 €, niin olihan se nyt pakko ottaa vähän tommonen parempi ja isompi pata tohon settiin sitten mukaan, kun ei ollut hirveästi mitään tosiaan siellä nettikaupassa enää myynnissä, kun oli alennukset ja sitten kaikki oli jo melkein ostettu pois loppumyynnistä vai mikä ikinä onkaan. Ja täältä paketin pohjalta löytyy toinen joku klubijäsen kortti ja sitten toinen aivan mahtavan näköinen byrokratian tarra. Aivan. Ja sitten lisätään tuohon nyt nämä tiskiltä ostetut tuotteet, eli Oison Minipanda Midnight Thunder Minipanda. Missä tää pysyy? Tohon. Vaikka tohon. Sitten laitetaan dinosaurus vaikka tohon. Katsotaan, jos järjestelee ne kohta vähän paremmin. Ja sitten vielä noin V6. Eli joo, tosiaan siirretään vähän tosta, niin näkee vähän paremmin, että mitä siellä on. V6. Ja sitten Big Boomi tosta. Tohon ja tarrat saa olla tuolla. Tässä on nyt sitten meikäläisen setti vuodenvaihteelle 2023 ja 2024. Eli tänä vuonna ei ole niin paljon niin kuin määrällisesti tavaraa, mutta on sitten vähän isompaa kuin viime vuonna. Esim. Viime vuonna nyt oli niitä semmosia tämän koko luokan patoja varmaan 10-15 kappaletta. Sitten mitään näin isoa ei niinku tainnut olla kuin joku. No Havaji oli ja sitten oli se, mikä se oli se, joku toinen pata, ei sillä nyt mitään väliä ole, mutta siis tässä on meikäläisen setti. P1 on kanssa, kun niitä sai vielä, mutta eipä tässä nyt sitten mitään muuta ole, että hyviä uuden vuoden odotuksia ja hyviä välipäiviä tässä kaikille ja kiitos kun katsoitte videon ja nähdään sitten, jos tein jotain noita tuoteesittelyvideoita tai semmosia videoita, niin nähdään sitten niiden parissa. Ja se on sitten tältä kertaa, moro! Ai niin, ja meinas tässä jo unohtua, että tärkeimmät asiat, eli suojalasit täytyy muistaa kanssa.
pitää päässä, ettei tule mitään silmävammoja vahingossakaan. Ja sitten tietenkin jos noita raketteja haluaa ampua, niin tietenkin toimiva sytkäri tai joku toinen sytytin. Toinen sytytin, millä sitten sytyttää ne raketit ja pitää hauskaa. Oho, no sehän osui siihen. No, nyt on noi suojalasitkin muistettu ja muistakaa pitää niitä, ettei tuu mitään silmävammoja tai mitään vahingossakaan. No joo, ei tässä nyt muita hyviä uusia vuosia ja kaikkia. Moro.